Minkälainen on ensimmäinen kuukausi akillesjäneen leikkauksen jälkeen? No, voisi sanoa, että se on ihan perseestä. Moro vaan, mä oon Sami Pesto ja mulla katkesi akillesjänne marraskuussa 2023 sulkapallopelissä. Tämä videosarja kertoo mun tarinan siitä, että miten päästään akillesjäneen leikkauksen jälkeen takaisin kehittävään juoksuharjoitteluun. Pistä kanava tilaukseen, jos tämä on sulle kiinnostavaa matskua ja tykkää tästä videosta, jos tämä oli hyvä. Ja laita kommenttia, jos tulee jotain kyssäreitä, niin mä mielellään niihin vastailen. Hankalinta oikeastaan siinä on se, että kun sitä jalkaa ei oikeastaan voi käyttää mihinkään. Etulasta kipsi, eli käytännössä nilkka on koko aika tämmöisessä pienessä ojennuksessa, jotta siihen akillesjänteeseen ei tule siis venytystä, eikä se pääse sitten repeämään vaan uudestaan, vaan nimenomaan ne operoidut alueet on riittävän lähellä toisiaan, että ne pääsee sitten kuroutumaan takaisin yhteen ja paranemaan suhteellisen hyvin. Tarkoittaa siis sitä, että ensimmäinen kuukausi sisältää aika lailla pötköttelyä ja lääkkeitä. Siihen kuuluu myös kyynärsauvat, eli liikkuminen tapahtuu sitten tuetusti, koska sille jalalle ei tosiaan muutamien ensimmäisten viikkojen aikana pysty oikeastaan astumaan paljon ollenkaan. Jos ajatellaan, että se kun akillesjänne meni poikki, niin ei hirveästi sattunut, ei tuntunut juuri oikeastaan miltään, niin sen leikkauksen jälkeen se oli sitten taas kyllä kipeä. Ja siihen kyllä oli niin paljon troppeja, että sen kivun sai kyllä sieltä sitten hoidettua pois. Siinä on myös verenohennuslääke, oli ainakin mulla, mikä on sillä vähän niin kuin, oli vähän erikoinen, että itteensä, kun ei ole diabetesta, niin ei ole ennen tarvinnut piikittää itseään, mutta että siinä vatsan alueelle piikitetään sitten verenohennuslääke, ettei tule sitten mitään hyytymiä, koska tosiaan se jalka on oikeasti immobilisoituna ja se pohje ei hirveästi siinä sitten pääse pumppailemaan, niin ei jää sinne sitten mitään tukkeumia. Varsinaista niin kuin treeniä siinä ei tehdä. Et kyllä siinä ollaan sairaslomalla ja aika lailla pötkötellään. Semmoista niin kuin tietyllä tapaa itsekin tein jotain kevyttä pikkujumppailua lattialla, keskivartaloa ja vähän jotain jalannostoja ja tämmöisiä näin, mutta että tosiaan sen paranemisen kannalta niin olisi ihan hyvä, että ettei hirveästi rehkisi, ettei se turvuta sitten siellä jalassa, missä se kudosrakenne on parantumassa, niin aika viisisti siinä saa sitten ottaa. Suurin niin kuin, miinuspuoli siinä on se, että on tosiaan ne kepit. Mulle ainakin ensimmäiset viikot ja se ensimmäinen kuukausi oli tosi vaikea, kun ei pystynyt siis ihan perusasioita tekemään, ei ollut niin kuin käsiä. Ei pystynyt lapselle antaa vesilasia, kun ei voinut tuoda sitä, kun ei ollut missään kantaa. Että. Sitten toki pikkuhiljaa oppi siihen, että otti esimerkiksi repun tuohon eteen tai jonkun vyölaukun ja pystyi pikkuhiljaa laittaa tavaroita sit siihen ja taskuihin ja näin päin. Niin sitten alkoi vähän niin kuin helpottua se, mutta että edelleen niiden keppien kanssa meneminen niin oli vähän raivostuttavaa. Ja suurin niin kuin, muutos, mikä siinä huomasi ja mikä oli niin kuin, henkisesti aika rasittava ja hankala paikka, oli se, että siinä vaiheessa talvea vielä marraskuussa, kun se kävi, niin oli niin kuin mun homma oli viedä lapset päiväkotiin. Ja no mä en voinut tietenkään ajaa autoa. Ja en voinut vetää pulkkaa ja en voinut pyöräillä, ei ollut mitään mahdollisuutta viedä niitä, niin sitten sekin asia tipahti tietyllä tapaa vaimon harteille, mikä oli semmoinen mun mielestä vähän niin kuin, se oli vähän raskas setti katsoa siitä vierestä, kun ei ihan hirveästi voinut auttaa sit siinä. Niin se oli ehkä henkisesti niin kuin isoin paikka, koska kyllä niin kuin, toki operaatio meni ihan hyvin ja oli semmoista niin kuin ihan hyvää toivomusta siitä, että siitä niin kuin parannutaan, että ei ollut sellaista mitään niin kuin pelkotilaa siitä omasta niin kuin paranemisesta ja jaksamisesta. Ja mulla oli siinä puuhastelua vielä, että toki duunit meni hetkeksi pois, että vastaanotolle ei paljon tullut oltua, mutta sitten tuli tehty opiskelujuttuja ja muita, että se aika saatiin niin kuin sillain käytetty ihan hyödyksi, mutta tosiaan tämä
tippuminen pois siitä niin kuin perheen arkirutiineista, niin se oli aika raju pommi, että sitä en niin kuin tietenkään toivo kellekään, joka pystyy niin kuin siihen kohtaan sitten saamaan jeesiä, niin se helpottaa varmasti aika paljonkin. Se tulee toki muuttumaan sitten, mutta se ensimmäiset pari kuukautta on kyllä aika lailla niin kuin invalidina sitten sen oman niin kuin paranemisen hetkensä siinä.